Hei, tässä ohjevideossa käydään läpi Verpin tuntikirjausta. Verpissä tuntikirjaukset tehdään aina projekteille. Tässä toisessa osassa katsotaan itse tuntikirjauksen tekemistä. Työntekijä voi kirjata tunnit tai työajan joko kalenterinäkymästä tai kellokorttinäkymästä. Otetaan ensin kellokorttinäkymä. Kellokorttinäkymässä valitaan ensin projekti. Siinä voidaan valita aliprojekti kautta tehtäväkin haluttaessa. Valitaan työn tyyppi sen mukaan, onko tarkoituksena laskuttaa tunteja asiakkaalta. Ja annetaan kommentti, mitä ollaan tekemässä. Näin. Nyt työajan kertyminen on päällä. Kellokortti on käynnistetty. Kun lopetamme, voidaan vielä päivittää näitä tietoja. Ja lopulta kun tallennetaan, niin työaika tallentuu. Kalenterinäkymästä voidaan avata vanhoja tuntikirjauksia, mitkä ovat vielä avointilassa, ja tehdä niihin muutoksia. Esimerkiksi tämä äskeinen voidaan muuttaa, että siinä menikin itse asiassa tunti. Näin. Kalenterinäkymästä voidaan tehdä myös uusia tuntikirjauksia samalla tavalla. Ja tällä kertaa voitaisiin tehdä vähän lisätyötä, jolloin meidän täytyy antaa myös ulkoinen kommentti. Näin. Eli näin voidaan tehdä Verpissä tuntikirjauksia. Seuraavassa osassa katsotaan tuntien tarkastus, hyväksyntä ja laskutus.